Brandon Leen kuolema on vuosien varrella noussut itse henkilö ja hänen uransa kuuluisammaksi. Monet tietää, että kyseessä oli juuri se näyttelijä, joka ammuttiin kuvauksissa, mutta useimmat on nähnyt hänet korkeintaan yhdessä elokuvassa. Tuo leffa on tietysti juuri viimeiseksi jäänyt The Crow. Tuosta kuolemasta on tullut vuosien varrella suorastaan legendaarinen pala populaarikulttuurin mytologiaa. Aiheesta liikkuu edelleen 27 vuotta myöhemmin useita erilaisia versioita ja salaliittoteorioita. Monella on myös väärä käsitys siitä, missä vaiheessa elokuvaa tämä ampuminen itse asiassa tapahtui. Tässä videossa yritän selvittää mahdollisimman tarkasti, mikä on totuus näiden tarinoiden takana. Tervetuloa mukaan! Brandon Lee syntyi vuonna 1965 Kaliforniassa. Hänen isänsä oli legendaarinen kung-fu-näyttelijä Bruce Lee, ja myös Brandon alkoi harrastamaan taistelulajeja jo lapsena. Hän vieraili myös isänsä leffakuvauksissa ja kiinnostui itsekin näyttelijän urasta. Isä Bruce Lee kuoli sitten äkillisesti vuonna 1973, Brandonin ollessa 8-vuotias. Perhe oli asunut muutaman vuoden Hongkongissa, mutta muutti tuon jälkeen takaisin Yhdysvaltoihin. Täysi-ikäiseksi tultuaan Brandon opiskeli näyttelemistä New Yorkissa ja aloitti uransa teatterin puolelta. Hän oli kiinnostunut myös monipuolisemmista ja vakavammista rooleista kuin mistä vaikka hänen isänsä tunnettiin. Näyttelijäura ei saanut perustua vain siihen, että hän oli Bruce Leen poika. Because of being my dad's son, totally, you know, solely because of being my dad's son, I've had the opportunity to be in a lot of stupid action movies that I've turned down, you know. For that reason, I was always, it's not about that. I mean, that's not what acting's about. It's not what, listen to me, I'm a 27-year-old actor with 3 films under his belt telling but me I what know acting's it. about, in my opinion, in my young, uncultured, uneducated opinion. No, kävi kuitenkin niin, että leffaura alkoi juuri niiden toimintaleffojen puolelta vuonna 1986. Leen ensimmäinen varsinainen leffarooli oli TV-elokuvassa Kung Fu The Movie, jossa hän näytteli Kill Billistä tutun David Carradinen kanssa. Samana vuonna julkaistiin myös ensimmäinen päärooli hongkongilaisessa taistelulajipätkässä Legacy of Rage. 80-luvun lopulla Lee ehti tehdä vielä suoraan videolla julkaistun leffan Laser Mission sekä pari televisiotuotantoa. Vuonna 1991 Brandon Lee sitten nähtiin ensimmäisessä isossa amerikkalaisleffassaan Showdown in Little Tokyo. Viihdyttävässä toimintaleffassa Leen ja Dolph Lundgrenin näyttelemä kyttäkaksikko nousee taisteluun Yakuzaa vastaan. Seuraavana vuonna sitten ilmestyi vielä perusmukava potkuleffa Rapid Fire, joka antoi jo viitteitä siitä, että Leen karisma voisi kantaa myös muunlaisia rooleja. Mahdollisuus näyttelijälahjojen osoittamiseen tulikin sitten hyvin nopeasti. Lee palkattiin pääosaan Alex Proyasin ohjaamaan synkkään sarjakuvaleffaan The Crow. The next movie is called The Crow. It's about martial arts birds. Martial artist birds. No, actually, it's about love, death, revenge, Edgar Allan Poe, and coming back from the dead. Elokuvassa rockmuusikko Eric Draven ja hänen kihlattuunsa murhataan kotiin tehdyn ryöstön yhteydessä. Vuoden kuluttua tapahtuneesta mystinen musta lintu lentää Ericin haudalle ja herättää hänet kostoretkelle. Linnulta maagisia voimia saanut Eric maalaa kasvonsa ja kohtaa murhaajansa yksitellen. Kauhu- ja fantasiaelementtejä, goottikulttuuria ja musavideotyyliä yhdistelevä Crow on vuosien varrella noussut kiistattomaksi kulttiklassikoksi. Sen visuaalinen tyyli ja tunnelma on jotain todella erikoislaatuista. Elokuvan ylle kuitenkin heittää synkän varjon se tosiasia, että päätähti Brandon Lee ammuttiin kuoliaaksi kuvauksissa. Toisin kuin monet edelleen luulee, ampuminen ei tapahtunut elokuvan loppupuolella olevissa toimintakohtauksissa. Sen sijaan kyseessä oli takauma, jossa jengiläiset tappaa päähenkilön. Tuota takaumaa alettiin kuvaamaan vasta tuotannon loppuvaiheessa, maaliskuussa 1993, kun vaativammat kohtaukset oli jo saatu purkitettua. Kohtauksessa Brandon Leen näyttelemä Eric saapui kotiinsa ostoskassi sylissään. Tämän jälkeen häntä ammuttiin revolverilla.
Kohtaus näytti menevän ihan niin kuin suunniteltiin. Paukkupanoksilla ladattu revolveri laukaistiin, ostoskassiin viritetty pieni räjähde simuloi osumaa ja Brandon Lee kaatui maahan. Hetken päästä kuitenkin tajuttiin, että jotain outoa oli meneillään, eikä kyse ollut enää näyttelemisestä. Lee oli haavoittunut vakavasti ja menetti verta nopeaan tahtiin. Mitä ihmettä tässä sitten oikein tapahtui? Ensin pidettiin mahdollisena, että kauppakassiin laitetusta räjähteestä oli sinkoutunut jotain näyttelijän vatsaan. Tämä teoria kuitenkin kumottiin ruumiin avauksen myötä. Näyttelijän ruumiista selkärangan läheltä nimittäin löytyi revolverin luoti. Aidon luodin löytyminen tietysti herätti runsaasti kysymyksiä. Julkisuudessa esitettiin paljon arveluja siitä, että Lee olisi murhattu tarkoituksella. Salaliittoteoreetikot on liittänyt tapaukseen myös Bruce Leen kuoleman tasan 20 vuotta aiemmin. On mietitty, oliko kyse kiinalaisen rikollisjärjestön salajuonista tai jopa sukukirouksesta. Totuus on hieman vähemmän ihmeellinen, mutta silti melkoisen monimutkainen. Brandon Leen kuolema johtui nimittäin useasta pieleen menneestä yksityiskohdasta, huolimattomuudesta ja äärimmäisen huonosta tuurista. Virheiden ketju oli alkanut jo pari viikkoa aiemmin. Kuvauksiin tarvittiin tuolloin aidolta näyttäviä luoteja, joita voitaisiin ladata aseeseen ja näyttää lähikuvissa. Aika oli kortilla eikä valmiita rekvisiitaksi tarkoitettuja niin sanottuja dekopatruunoita ollut saatavilla. Leffan teknikot päätti siis tehdä niitä itse. Kävi kuitenkin niin, että jossain vaiheessa yksi näistä itse kasatuista patruunoista hajosi ja sen kärkiosa jäi jumiin revolveriin. Julkisuuteen tuli myöhemmin tietoja, joiden mukaan koulutettua asiantuntijaa ei aina ollut paikalla, kun aseita ja ammuksia käsiteltiin. Tästä johtuen asetta ei tarkastettu kunnolla ennen kuin sitä käytettiin seuraavan kerran. Palataan siis Brandon Leen viimeiseen kohtaukseen. Tuohon samaan revolveriin laitettiin paukkupatruuna, joka sisältää ruutia ja tuottaa elokuvissa aidon näköisen laukauksen. Siinä ei kuitenkaan ole lainkaan metallista luotiosaa, joka voisi lähteä piipusta. Pari viikon takaisin huolimattomuuden seurauksena tuossa aseessa kuitenkin oli edelleen se irronnut osa aiemmasta patruunasta, eikä sitä huomattu missään vaiheessa. Käytännössä kävi siis niin, että nämä erilliset osat muodosti yhdessä toimivan ammuksen. Paukkupanoksen laukaisu amputon jumijääneen luodin tai luodin kappaleen piipusta suoraan Brandon Leen vatsaan. Näyttelijä vietiin sairaalaan ja häntä leikattiin useita tunteja, mutta ei pystytty enää pelastamaan. Brandon Lee oli kuollut 28-vuotiaana. Virallinen tutkimus totesi tapauksen lopulta onnettomuudeksi, joka johtui elokuvatiimin huolimattomuudesta. Kenenkään yksittäisen ihmisen virheet ei kuitenkaan riittänyt syytteiden nostamiseen. Revolverin laukaissut näyttelijä Michael Massey kertoi 10 vuoden jälkeen näkevänsä edelleen painajaisia tapahtuneesta. The Crow viimeisteltiin lopulta tietokoneefekteillä, stunteilla ja käsikirjoituksen muokkaamisella. Se julkaistiin vuonna 1994 ja siitä tuli menestys sekä ikuinen kulttiklassikko. Toisin kuin monesti uskotaan, Brandon Leen kuoleman sisältänyt kohtaus ei ole sellaisenaan mukana tuossa elokuvassa. Takauma ja päähenkilön kuolema on lopullisessa leffassa toteutettu hieman eri tavalla. Brandon Leeta pidettiin lupaavana näyttelijänä, jolla oli valtavasti luontaista karismaa. Alkuperäisen The Crow-sarjakuvan luoja James O'Barr on kertonut, että Brandon omistautui roolilleen äärimmäisellä vakavuudella. Hän teki itse lähes kaikki stunttinsa ja suunnitteli myös taistelukoreografiansa. On melko varma, että Brandonin kaltaisella lahjakkuudella olisi ollut edessään mielenkiintoinen ura. Hän koki kuitenkin saman kohtalon kuin isänsä 20 vuotta aiemmin, eli äkillinen kuolema ennen läpimurtoleffan julkaisemista. Kiitos kun katsoitte, jatketaan kiinnostavien tarinoiden ja mysteereiden parissa myös jatkossa. Tykätkää videosta, laittakaa kanava tilaukseen ja palataan aiheeseen. Moi!